pelissä? Joo, mä oon ilmassa. Ah, niin. Kun sä oot mapina auki, niin toi... Visible, so other players... So. Täällä on vähän erilainen, joo, tää battlebussi. Jep. Miten nää, nää tukikaset toimivat? Ne pitää vaan hajoa. Okei. Okei, elikkä... Mä näen teet. Joo, me... Näet sä tämän... Miten paljon sulla on toi mappi auki? Ei oikeastaan yhtään. Joo, okay. Joo. Eikturi tuolla näkyy, mutta ei sitä sitten niinku sen enempää. Joo. Pimeeseen metsään vaan juokseen. Joo, me voidaan pingata tää meidän lokaatit. Ping. Jopas tää väsyy nopeasti. Me ollaan tota noin niin löydetty. Mikä ongelma? Ei, täällä on vaan hirviötä perässä. Mistä Visible to Other Players, niin mä voin tulla vaikka vastaan. Miten? Mä tuun saattamaan sut uuteen majaan. Elikkä meet mappiin ja sitten laitat sieltä Visible to Other Players. Mä oon kohta siellä. Kyllähän se tulee, kato. Sieltä se sankari saapuu. Joo, joo, no niin. Nikola voi esitellä täältä paikkoja. Tai siis... No niin. Sillähän on Greilingeä perässä helvetistä. Niin. Missä täällä on ase? Mulla on sulle aseita kyllä, jos se on. Miten se visible tuo other players pistettiin? Aa. Tos, noin. Katos Henryn tota asetta. Bronssimiekka. Nice. Missä, missä on aseita? Tota, elikä siis... Jos olet käyttää mun vanhoja armoreita ja aseita, niin tota, mun on täällä... Joo. ...boksissa, niin tota... Saat vaikka... Parempi, toi on parempi. Noi tuo... Mulla ei oo tota... Ine. Miks sä heli mun leather-helmetin jostain täältä? Mahdollisesti. Joo, se on... Mä en löydä mun leterhelmettiä. Ainakin mulla on yksi vanha tässä mun chestissä, ota vaikka se. Se vaan pöllii mun kamoja. En mä kyllä muista, että... siis sen... Täällä ravittaa. Tai sit se voi olla siellä... Siellä mettässä, missä oltiin viimeksi siellä peissä. Tosta ja... Tuota, tosta ja... Tosta ja tosta. Mä nyt saan. On meillä jotain muuta varajuttuja. Joo, elikäs tota me tehtiin sulle, mä tein sulle tota noin, niin...
täällä on sun tota maja. Ei sulle just äsken oma maja. Se on meidän vieras mökki. ihan jees. Okei, eli sulle ei oo sitä. Joo. Ei oo. Niin sun pitää varmaan sitten tappaa se Eiktyri. Voi ku kiva. Okei. joo, me tota, me oli aika hauska, me nimittäin, me silloin joskus tyli yksi ekalla vai tokalla perikalla niinku vahingossa summonattiin se Eiktyri. Sitten se tuli meidän kimppuun, me ostin sitä molemmat sitä karkuun. Kuoltiin muutaman kerran. Sitten päästiin se niinku karkuutuuden lumialueella. Sitten meni muutama pelikerta eteenpäin, kun me vaan niinku farmattiin kaikkea, yritettiin saada parempaa gearia, että pystyis tappaan se, niin sitten vahingossa Henri löysi sieltä lumipaikasta, tuli jäänyt sinne. Jaa, niin joo. Vahingossa löysi se, ja sitten noin, niin mäkin vahingossa törmäsin siihen, ja sitten vaan päätin, no vitut, että lopetaan sen nyt saman tien, sitten kun tässä kerran ollaan, eikö se juosta sitä karkuun, niin sitten me saatiin se tapet. Ei se ollut niin paha itse asiassa. Ja tota, me voidaan vaikka nyt saman tien melkeinpä puolesta sitä tappaa. Mulla ei oo yhtään mitään valmiina. No, me voidaan varmaan tehdä tämän. Mä voin tehdä ehkä eniten tavakeen, mutta mitä sä tarvit, niin kuin, mitä sä haluat? Meillä ei, mulla ei on parempaa vara-armoria itsellä. Mulla on yksi flint knife, mutta se on mun niinku vara-ase. Joo, jousia tulinuolet olisi rikki. Ihan jees. Joo, mitäs ne vaatii? Katsotaan. Tää vaan hirveä kasa muita tota noin niinku nuoria. Jousi. Letterscrappia ja puuta. Meillä on letterscrappi loppunut. Eli tarvii metsästää noita villisikoja. Niinpä tietysti joo. Villisikojen kaata, puuta meillä on vitusti, mutta villisikoja pitää kaataa, että saadaan kovii. Nuolia pystyn varmaan tekemään tässä saman tien sulle. Sitä jotenkin pystyn tekemään noista tulinuolia. Joo, meillä on tota... Tää on kolmostason toi workbench, niin se vaatii kakkostason vaan, niin... Mä voin tehdä sulle kyllä tulinuolia ja flinthead arrowejakin myöhemmin. Noin. Etenkin kolmen kanssa on helppo pysyä niinku kaukana siitä ja vaan ampua. Joo. Ne menee helposti. Onks sulla ei varmaan mitään flint axea eikä tämmöstä? Ei oo yhtään mitään. Ja mä craftaan sulle flint axea. Saat vähän kaadettua puita sillä. Teen sulle vaikka tosta. Tuosta ton verran noita. Stay a workbench, joo. Täällä missä mä oon. Okei. Okay. Onks tää niitä pelejä, missä ei pystynyt muuta kuin yks kerrallaan käyttää sitä? Mä voin tehdä sulle, tässä on tota... Saat tosta vielä ton verran noita. Jos mä vaan heitän sua päin, niin varmaan menee sun inventori automaattisesti. Kato tota... Noi. Mä tein ton sulle myös. Ja oliko mulla muu? Ei taida olla muu tältä tää jono. Sitä bovia mun mä en pysty vielä tekemään. Oliks se... Katsotaan niitä... Mites siihen... No Wooden Rovia näköjään mä pystyn tekemään. Joo. Ja mä tein sulle joku 40 siihen. Miten vaan lisää, niin tota... mä voin kaatamaan tän villisikoja, mä tarviin itseasiassa ihan muutenkin. Me metsästämään. Pitäisikö mun hakata puita sitten tai jotain muuta? No sä voit tulla metsästämään tai... Joo, mä tulen metsästämään. Puuta tarvitaan aina, miten
miten haluat tehdä, missähän täällä olisi. Tuolla ainakin villisi kahden. Ja tää on ampunut. Ihan hyvin. Meillä on kyllä eilen vitu hyvät seikkailut Erikas, kun mentiin noita dunkkuja putsaamaan ja sitten löytän niitä luurankoja ja sitten trolleja tuli helvetin monen kasavien kimppuun ja samalla myös niitä Great Warfeja. Niin on, niin on. Jaha, tässä on selkeästi mökin alku. Joo, niitä on tämmösiä majoja vähän joka puolella. Sä vois käyttää tän niinku niin. Meillä on tuolla, me ollaan merkitty tämmösiä väliaikaisia asumuksia. Meillä on tuolla Iina ja Jukan mökki. Tuonne yhteen rantaan ja sitten Kangasniemi on tuolla yksi. Ja, Moisiokin on tuolla ja Cabin in the Woods on tuolla. Ja kun ne juoksee sun viereen ja sitten ne vaan, sit ne ei tee mitään, ne juoksee niinku sit sun sivulla. Nyt momentti on vähän sellainen kyseenalainen. Postia. Älä juokse karkuun. Hyvä. No. Täällä on vitisko. Jaa, samaani. Oot sinä? Mä en mikä täällä kuuluu kauhean mekasta. Hengs tietysti. Hengs ihan siellä riehuu. Sit sä hoitelen ton samaanin, mä voin nimittäin bovia tällä hetkellä. Miten se hoidellaan? Missä se on? Varmaan jousipyssyllä kannattaa, koska se sylkee myrkkyä. Onko se toi vihreä? Joo. Se on tulessa ainakin. Noin, se kuolee just. Se on rakasta myrkkyä sitten. Tähän tulee lisää. Jossakin on semmosia, täällä meitä tässä semmosia spawnipointteja, mistä niitä spawnaa loputtomiin. Tämähän tuntuu vähän semmoselta nyt. Greater Dwarf Trophy. Meidän parkourilla. Täältä löytyy chesti alta. Tuolla on Grailing vasemmalla ja peuri. Se on kunnon. Se on tommonen torni, missä on helvetisti Grailing. Great Dwarfi tulee vasemmalta. Näki sut. Heittää sua kivellä. Ja kyllä huomaa aika nopeasti nuo. Nauti tulessa olemista. Täällä ei kyllä on villisiä villisikaa. Se lähtee vaan pois. Lähden tänne meidän baseen päin katsomaan, olisiko siellä. Oho, niitähän muuten tulee. Apua. Ah, niin muuten, menin itseään muuten sinne se maja, minkä mä laitoin sulla, niin tota noin. Saisko sinne boostia, Ektur, voimaa? Mulla ei sitä käytössä vielä, se latautuu. Hei, mä härän näistä. Henri, me tarvitaan apua. Ei tarvitse. Ihan mindessä. Mä tuun itseasiassa kohta muutenkin siinä suunnalle. Juokse vaan karku, jos sulla menee heti alas. Mä pärjää kyllä näillä yksin. Tavallaan opettaa nää lakaamasta nää frame. Ai niitä se voi blokatakin. Se taisi viedä staminaa ilmeisesti. Blokkaaminen.
Joo, joo. Rollaan meidänkin ja... Eli tässä pystyy rollaamaankin. Joo. Miten se oli, Henri? Pystytkö sä blokkaat? Siirre oikee ja sitten panat väliä ja sitten suuntaan niin halut. Aaven, tässä oli tämmönen. Niin jos sä blokkaat, tässä pystyy pärräämään myös, jos sä blokkaat just ennen kuin se lyö. Niin sitten kun se stunnaantuu ja sitten se enemmän damaakin kun sä lyöt sitä. Tuo on about saman tunnon mikä Konanissa on niin kuin joka koko ajan. Vähän synkkä. Ah niin joo, ja tuolla on kanssa me, tuolla me Henrin kanssa tota oli, oltiin, se oli meidän ensimmäinen dukku, mikä me klearattiin, kun oltiin muutaman kerran, joo. Mutta... Muistan, muistan ton paikan. Trofin laatikosta, niin saat summonoitua sit se. Niin joo, sillä menee hermot sitten. Me ollaan tapettu joo, peukkeen. Sä... Jep, se ei tykkää. Noin. Kaksi Deer Trophy on mukana. Yes. Ja suunnitelmana ne oli, ettei kuolla. Joo, ei me kuolla. Tää oli itseasiassa kaksisteenkin oli aika helppo. Se on. Yksisteen siinä oli vähän jännää. Joo, uskon kyllä. Okei, valmiina. Onkohan tässä semmonen, että kun on enemmän pelaajia, niin enemmän helttiä. En mä tiiä. Olis. Kuvaa. Sitä... Mutta onks silläkin miestä eiktyviä muuten? Sitä... Voimaa. No, tulkaa tähän samaan rinkiin. Ei... Ooo, oh, sit tärisee kyllä hyvin. Joo. Onks sulla Henri? Onks sulla Henri tästä voimaa? Ei, ei. Aha. Oh, okei. Okay. Nyt mä muistin. Katsotaan pärrätä sitten. Jää tapa. Oi, pärrätty! Uspaa, että voisi olla Skeletonin äänellä. Ne on kuullu Skeletonin äänellä. Mitä asiat Skeletonin äänellä? Täällähän niitä on. Täällähän niitä on. Useita kappale. Nyt tulkaas tänne, mä oon tehtävä. Mutta... Oi. Mitä sä siellä teet? Kiva. Joo, vittu tää on hauska. Nyt. Joo! Mitä sä löysit? Työkalu hajalla melkein kohta, niin... Eikö tää, kun tää secondary attack tässä... Tällä atkeilla, niin se niinku... Se on vähän kuin se... Stack breakerin se... Lyönti. Se niinku stunnaa ne silloin ja heittää vähän taaksepäin. Hauska. Tää oli näitä pelejä, missä pystyy jäämään kaatuvan puun alle. Perus.
Joo. Tää on muuten, siis tää on pieni tota noin niinku realistinen kuvaus, mutta tää on oikeesti niinku, sä joudut vähän miettii miten sä kaadat puita, kun nää jää toisten puiden varaan nää kaatuvat puut. Mä tuun sinne niin tota... Mä yritän tätä mun hyvin vaarallista savottaa täällä niinku jotenkin saada. Saada tota noin niinku karsittua. Killisika. Mitä sä teet? Mitä se tekee? Mä tuli trolli, se oli vittisi, kun se karju niin kauhean. Tässä saisi olla samanlainen SWAT-kamera kuin SWATissa. Mitä on tänne liikutettava storaakin? Kaipa sitä jotenkin pystyy joo liikuttamaan. En tiedä, no kyllähän se tolleen. Oi. Erinomaista. Siis haluatte sitten viedä tän johonkin vai? Joo, siis tohaan voi pistää looti. Niin, no joo. Pystytkö sitä sprinttaa? Jep. Oi. Tulkaapa sitä tänne puheen. Pystytkö tähän päälle menee? Pystytkö tähän sprintin juoksi? Vessiä, koita Rami vessäänkin siihen. Let's go. Ei siinä no yksi siihen mahtuu, mutta ei kahta. Oh. Tätä voi ampua, ei kun mä tipahdin kyynistä. Aha. Noni. Go. Mä voin niinku ampua täältä tosiaan sitten niinku lennosta. Tämmönen war chariotti tää. Joo, kyllä. Siitä vaan helposti tipahtaa pois kyydistä, mutta... Ei se mitään pois, mä näytän teille tietä, mihin mä en mennä. Mä oon aika iso projekti. Ensimmäinen tunkku tulee tässä aika lähellä. Helvetin puut on tiellä. Tänne täytyy joku tämmönen tie tehdä. Jep. Sulle päällystetty tie tehdään tänne. Ja nyt mennään. Gradingi vihmettelee. Ei ihmettele enää. Ancient Seed. Mitä muuten tulee takaa? Tämä on muuten semmonen juttu, että... Hirviöspawneri. Mä en tiedä, onko sä eksynyt? kyllä mä löydän sen. Me ollaan eksytty pimeeseen metsään ja... Tässä löydän. Näitä muuten tulee kivasti. Tää on kyllä vitu hauska, kun mä roudan. Pimeessä metsässä... Mikäs tuolla... Ei siis taktisesti tosi hyvä idea, että pistetään lootti tohon noin. Mikäs tämä on? Istunee tässä. Okei, aika jännä ja näköisiä. Voidaan muuten tehdä peikko jossain vähän. Tää on ihan tossa lähellä vieressä. Nice. Boss, niinpä onkin. Kannattaako tää jännittää ihan loppuun asti tää jousi? Kysymys. Joo, se tekee enemmän damagea. Se tekee enemmän staminaa myös. Okei, okay, siitä tulee... Brutti tuli paikalle. Hei, ne Brutti saatana, et meidän storake... Oho, nyt mä muuten... Otin vähän nyt... Erseeseen tuolta trollilta. Vedän jotain.
Ihan en tykännyt tuosta. Ei okei. Otin Brutelta osumaan juuri. Meinasin jumittua puuhun. Flippeni on kärsimässä. Kaikki hyvin, kaikki hyvin. Kunhan se trolli ei vaan nyt tuu perseeseen. Niin... Mä tapoin sen trollin. Nice. Has! Tää on taas tätä kivaa. Niin sanottua 4 FPS. Sulla on tosi huono HP tällä hetkellä. Joo, mä tota noin niin... Kaikuttaan... Jaha, samaa niivittää, oista. Oikein tarpeeksi nopeasti toi mun HP nyt. Nouse. Tää on muuten perässä taas. Mitkä ne? Jou! Mitä tää on? Ai ei. Otin taas Brutelta päähän. Tässä on tää ongelma just, että... Kylläkin on boarmiitti, niin saattaa tosta... Mä pistin sen boarmiittiin. Mulla oli teillä vaan tiermiitti, niin mä en tarvi... Mistä, että Friendly Fire on päällä, noin. Sitten. Ei muuta kuin sisään vaan. No. Burial Chambers. Niin nähän on Ramille ihan outoja vai? Onko se käynyt näissä? No en oo itseasiassa. Muuta kuin katoin jotain vähän sisältä. Noita keltaisia sieniä kannattaa ehdottomasti ottaa. Ne on staminaa varten tosi hyödyllisiä itemeitä. Tomasta maassa, kun kylät sen. Ja poimit sen. Niin sun pitää mennä siihen uudestaan, nyt se on niin kuin maassa toi. Ja mennä päältä. Niin tota noin, niin... Mikä sovi avataan, mikä kiinnostaa? Koska tähän muuta ottaa nuotio tähän, Henry, että... Jatkaan tähän se... Tai niinku... Joo... On kummilla resursseja. Kärryssä ainakin pitäisi olla, jos... Vai miten se hetkinen tehtiin se nuotio? Niin. Eiku ei siinä vaatinut mitään tota workbench. Eli on 5 stonea ja 2 woodia. Joo. Onks kellään semmosia? Kärryssä. Niinkun stone on ehkä. Jees. Noni. Ai tää on shelteri. Myöskin. No sitten. Päävaara, missä sä mihin lähet? Vasemmalle. Alright. Mä menen edeltä. Joo, mene vaan. Mä valasen tiet. Nyt vaikuttaa olevan haamu tai joku ihan. Herät peruttelat. Niin, hyvää. Hyvää. Jokin herran puolella. Siellä on haamu siinä kulman takana. Mahdollisesti. Haamu? Vai onks toi se, mikä spavanaa niitä? Miten niitä haamuja tota vastaan tai... Oho! Se taitaa itse asiassa spavanata niitä toi... Toi sumu. Se ei oo se haamu, vaan se on se sumu. Joo. Ja tämä on se sumuja, mitkä spavnaa noita vihollisia loputtomasti. Tää sumu tuo tai semmonen... Mikä Evil Bone file vai mikä se on. Onks se kas... Kauan nää keltaiset sienet itseasiassa kestää? Joo, otan vaan ne. Ne on hyviä. Sitten. Vähän tämmönen haarau. Etelään ja... Ja ei tässä oikeastaan muuta reittiä ole, kaikki on. Joo, ei täällä itse asiassa ollakaan. Täällä on omia. Häh? Niin joo, tos siinä.
chesti. Haarautuu edelleen. Amazing chest. Tän on Surtlinkore. Vaprami tuo muuten matkanta. Et varmaan tuommoista... Mikä? ...tommoseen koskenut. Täällä tota... Niitä tota tolla pystyy tekemään niitä... Niitä tuota... Niin? Smeltereitä ja muita. Ahaa! Kätevää. Aika syvältä ne pitää sitten kaivaa. Jep. Me löydettiin yhdestä, me löydettiin jo mitä 4 vai 5. Laitaa aupikuja. Okei. Joo, takaisin päin. Se oli ovi. Joo. Tämällä ei mitään. Aupikuja. Eikä oikealla mitään. Päähuoneessa takaisin. Sitten vie kuuluu skeletonien. Olisiko se eristelyä jostain? Joo. Mä voin heittää valasen, mitä oli taista. Pikuja oikealla. Varokaa jousimies. Jousikalvo. Putlin kyllä tuolla oikealla. Täällä on Ramille Putlin kyllä. Joo, pistetään tässä kun... Takana oli toinen ovi. Yes. Siinä on skeleton heti takana. Se on varmaan se, mikä spawnaa niitä. Eskaisi. Jaa. Täällä on Skeletal Remainsia ja sitten suurten kone tuossa. Joo. Ja keltaisia sieniä. Tää on varsinainen sienestyspeli. Jep. Umpikuja. Umpikuja. Oliko tässä rubien tässä? Rubiinia? Ei oo näkyny. Tää ei oo semmonen superdunkku tää. Mid-tieri. Oliko täällä? Niin täällä oli umpikuja. Pitää syödä. Siellä on jotain. Ovi oikealla, Skeletal Remainsin vasemmalla, navoittaa noin bone fragment. Mihin niitä käytetään? Ne on niihin johonkin aseisiin ja armoreihin. Oliko tää tässä? Oliko tässä? Umpikuja. Joo. Joo. Aika pieni. Tämä sitten. Ei ollu kummonen. Ei se mitään. Ammuka. Pelahdata kanssa. Tää missä se pitää? Kunhan se ei tuottaa meidän kärryä muuta, se tuli mieleen. Tää poispäin kärrystä. Joo. Oi! Tsiko! Ei! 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 Tsiko, anta se puu sen kärryn päälle! Mutta missä kai se on kunnossa se kärry? Ei jumaa. Ei, ei se oo. Oi vittu. Ei vittu. Ei oo todellista. Ootas mä en testaa yksään. Yksin korjaa. Kohta. Tuun peikko.
on kyllä vitun ärsyttävää. Oi, oi, oi! Hei, hei, älä te tolla. Täällä on Great RF. Okei, mikäs täällä on tilanne? Jesus Christ. Ja puuta löytyy. Sehän saat aina sen, sehän saat aina resurssit takaisin. Joo. Jos niin, saat toi noi naulat tosta maasta, meet tohon... Ei, mutta se vaatii sen forgen. Kuka haluaa lähteä korjaamaan? Ei se tarvi forgen. Jos Henksi käy korjaamassa, ei. Niin... Onks se varmaa, et se ei vaari? Joo, ei se tarvi. Okei, no se on, sen saa tossa ihan lähellä, tossa saa korjattua. Workbench vaan, joo. Henkis sillä ongelmia. It needs a roof. Mä en niinku ymmärrä, miten... Eli siinä on nyt sillä, että se ei ole... Se ei... Rakentaa ihan oikeesti siis katto. Niin ota, valita se roof piece tuolta ja sitten rakentaa joo. Siihen se roof. Onko se niin tuntumaan, eiks... Joo, kyllä. Sen takia se, niistä helvetti. Tuli sellaisia tosi tyhmän näköisiä rakennelmia, niin... Niin? Jos... Hätäleiri tässä näin. Jep. On tosi... Tää rakentaminen on muuten semmonen, mitä mä en... Mistä mä en tykkää tässä. Tää on niinku hirveen vaikeeta feistata noin. Joo. Noita juttuja. Joo, ei se hirveen mukavalta tunnu kyllä. Edelleenkään. Minusta kiitos. Vetäytykää torniin, jos se sikseen käy, niin... Mä tapan ne kaikki. Noin. Vittu. Ostosta. Mene nyt vittuun sitä mun kärrystä! Joo, kun ne kävi kaatamassa, kun kärry sieltä kiusalla. Satana. Ei vitu. Mä haluun vaan tehdä sängyt tänne, niin tää aukoo mulle päätä tää peli, että... Taas nyt. Mites te ootte täällä puuhannu? Tehnyt muuria lähinnä. Okei. Okay. Onko meidän kärry vielä? Se on, joo, se on nyt tossa ulkopuolella. Tarkoitus on tehdä tää silleen, että nää ei vaan yksinkertaisesti nää niinku tietokonehahmot niinku osaa navigoida tosta muurista läpi. Te ootte alakerrassa. Joo, mä etin, kun sä ilmeisesti haluaisit sen yläkerran, niin mä... Se tuntuu turvallisemmalta. Joo. Okei, se on mätä vanha rakennus, joka on romahtamispisteessä, mut silti. Ja niin, tässä on tukku heti vieressä. Uhuh. Jopi työmaa se. Mulla taitaa olla siihen riittävästi siihen nuotioonkin. Takana. Jaha. No, mitä nyt koko ajan riittää? Älä! Mistä näitä skeletoneja oikein tulee? Täällä on suurtlinkore oikealla ainakin. Se on tommonen kahteen suuntaan jakautuva. Ie. Yeah. Siistii. Alas ja ylös. Mä käyn kattoon yläkään. Ovi on takana ehdottomasti. Se näkyy jotain kivaa.
Mikä tää on? On se varmaan se Evil Bone Pile, mitä vaan. Okei. Eli väkivalta ratkaisee Surfin Korea, 3 kappaletta ja pari Dimangia. Emberia. Musta valtaa sitä maasta. Amazing chest. Se on sillä jotenkin jännä tässä pelissä, että sä niinku... Jos on lokaatio, olisiko? Ei, se on sama lokaatio. No, jännä tässä pelissä niinku, että sä kosketat sitä itemia ja se niinku... Jotenkin irtoaa sitä maasta, mutta se ei tuu sun inventoriin. Pitää niinku uudestaan ottaa se. No jaa. Testi. Täällä on coinsia, rubiinia ja fetersia ja muuten mitään. Niin... Mä voin ottaa fetersit. Joo, ota fetersit, vaati. Coinsit. No, raskasta valuuttaa mukana. Sitten alas. Täällä on umpikuja. Okei, joo. Tämähän onkin vähän monimutkaisen. Tasoja. Tässä on leveenei tässä jutussa. Vai miten se meni? Tasoja tässä jutussa. Tänne tuli. Oliko siellä henksi jotain? Mitä meitä on tullut? Eihän me tässä käyty muuta. Tää on joku ovi vielä. Vai oliko? Ei varmaan käyty. Jaa, ei, tää oli tämmönen umpi. Tässä mun tarttuu oikein mukaan. Alright, mutta mulla ainakin riittää tältä erää. Joo. Joo. Tää oli sekopäistä kuten aina. Teidän kanssanne.